tultiin tähän Viitostielle. On keskiviikko, kesäkuuta 24. päivä 2020. Tästä lähdetään tänne Iisalmeen päin ajelemaan. Iisalme on 27 kilometriä. Saa nähdä mitä on tulossa. Omasta mielestäni on aika mielenkiintoinen ilta tulossa, mutta en kerro tästä vielä sen enempää. Juuri ollaan tulossa Lapinlahden kohdalle ja tästä ajellaan eteenpäin. Niin tähän Iisalmeen vielä ajellaan eteenpäin. Jännitys tiivistyy mitä on tulossa. Ei sinne enää kovin kauan aikaa mene kun selviää mitä on tulossa. Riippuu ihan säästä onnistuuko yritys. Ajellaan vielä eteenpäin, niin kohta nähdään, mitä tuleman pitää. Tuossa vähän aiemmin puhuin, että menen iltasilla käymään Hanhilammen radalle hirvenjuoksukilpailuihin. Nyt ollaan, että pitäisi kohta kääntyä vasemmalle, jos ollaan menossa Hanhilammelle. Mutta katsotaanpa se, että käännytäänkö vasemmalle vai ajetaanko suoraan. Jos suoraan ajetaan, niin ollaan Ouluun menossa. Jos taas käännytään vasemmalle, niin mennään Kalajoelle. Vielä vähän matkaa, niin nähdään, että mennäänkö Hanhilammelle. Niin silloin ei ainakaan, jos ajetaan suoraan, niin ei ainakaan mennä Hanhilammelle, mutta minnekä mennään. En sano vielä minnekä mennään. Katsotaan ensin, että mennäänkö suoraan vai käännytäänkö vasemmalle. Siinä on peltipoliisi vartiossa, että ei pidä ajaa yhtään lujempaa. Oli kameran näköjään poissa siitä. Ei ollut kamera. No niin, nyt sitten mennäänkö Ouluun vai Kalajoelle? Näyttää siltä, että mennään Ouluun. Mitähän täältä on tulossa? Mitähän on tulossa? Jännitys tiivistyy. Jännitys tiivistyy ennen kuin se paljastuu. Vielä yksi mutka ja sen takaa paljastuu minnekä ollaan tultu. Katsotaanhan mitä täältä tulee vastaan. Vielä jännitys tiivistyy. Kielletty ajosuunnan merkki on. Voikohan tästä ajaa ja mitähän tällä oikein tapahtuu, kun on portti on kyllä raollaan, eikö muuta kuin ajetaan vaan sisään. Oho, meinas ottaa portin pielle. No niin, ollaan tullut tämmöselle suurelle aukealle. Mitähän täällä oikein tapahtuu? Lentokoneita on pörrää. Ja monta. Katsotaan mitä täällä oikein näkyy. Sieltä yksi lentokone on laskeutunut ja lentäjä on saapastelee sieltä tyytyväisen näköisenä lennolta. On juuri palannut. Ja tuolla lentää toinen kone, on juuri laskeutunut. Ajetaan me tähän parkkiin. Tähän parkki ajettiin.
No niin, tässä olisi tarkoitus lähteä lennolle. Pidetäänpä semmonen lähtöselvitys. Sytytysvirta on 'Polttoaineen valitsin. Käynnistetään moottori. Tässä käy, uskaltako tässä lähtee lentämään?
kokoinen virtasyöttö poikki. Niin, miksi ei lähetty taivaalle? On syytä kertoa vallitsevista olosuhteista. Ilmailussa ei oteta riskejä. Kuka on ottanut riskejä, hän ei ole lentäjä. Eilen oli hieman tuuliolosuhteet vaativia, ajoittaisia tuulenpuuskia ja kentän poikkisuuntaiset tuulet ja erittäin lämmin sää, joten vireystila ei ole parhaimmillaan, jos on 27 astetta lämmintä. Olisihan sitä voinut ilmankin nousta, jos olisi jos ei olisi riskiottokykyä. Mutta kun ottaa vallitsevat olosuhteet huomioon, on itsensä kannalta parempi, kun ei lähde lentämään. Kyllä se varmaan se päivä tulee vielä toistekin paremmissa olosuhteissa. Kyllähän sitä kuulee paljon puhuttavan, että kyllä minä lensin kovassakin tuulessa. Mutta se voi olla se ennen pitkään viimeinen lento, jos lähtee liian suuria riskejä ottamaan. Tässä lähiaikoina tehdään lento Talvivaaraan, jossa käydään tarkastamassa, onko siellä kaikki asiat niin kuin pitää. Että olkaahan kuulolla ja seuratkaa Ampujamanin kanavaa. Sieltä tulee mielenkiintoisia ohjelmia. Mutta kyllähän se eilinen rullailu kiitoradalla oli ihan mukava kokemus, vaikka ei ilmaan lähdettykään. Näin se on. Ja vielä hengissä selvittiin poiskin sieltä. Kyllä. Siispä näin.